Moi! Moi! Mä oon Eero. Tosi kiva olla täällä. Musta itsestäni sen verran, että mä seurustelen. Ja mun mielestä parisuhteessa on tärkeetä, että sen osapuolet täydentää toisiaan. Esimerkiksi, mä oon surkea kokki. Mä laitan aivan hirveetä ruokaa. Joten luojan kiitos, muijallaan on bulimia. Mun toinen tyttöystävä. On just nyt semmoinen tosi tunteellinen ja herkkä, koska se on raskaana. Ja sitten kehossa jyllää ne murros ja hormonit. Että mä rakastan tota vitsiä. Sinä, asteikolla 1-10. Miten hauska vitsi toi oli? Sä et taida ymmärtää asteikkoja. No sinä, asteikolla 1-10. Odota kysymys. Asteikolla 1-10, mikä sun mielestä on sopiva ikä tyttöystävälle? No mä tiedän, se on vaikea kysymys. Tää on vähän surullista, mutta mun veli sai just kuulla, että se ei ehkä kävele enää koskaan, jos se ei maksa velkojaan. Se on mulle 10 auki. Mun Excel oli tapana ylireagoida kaikkeen. Esimerkiksi kerran, kun mä en suostunut keskeyttämään mun Angry Birds-peliä, niin se alkoi itkemään ja jätti mut alttarille. Mutta kun se parisuhde päättyi, mä olin ihan rikki. Mä vaan kotona paiskoin tavaroita ja hakkasin seiniä. Mutta ei se tuntunut samalta. Ja tosta jutusta mä oon saanut vähän palautetta. Kun eräs nuori nainen sanoi mulle, että mä en saisi vitsailla tommosella asialla, koska hän on ollut väkivaltaisessa parisuhteessa. Mutta selkeästi se ei tajunnut, että niin minäkin.